Tervetuloa kanavalle. Tässä olympialaisten alla niin meillä onkin tämmöinen mielenkiintoinen keskustelu. Mulla on vieraana Petteri Kallonen ja mä oon jo aikaisemmin kuullut, että sä olet ollut 10 vuotta sitten niin olympialaisten soidun kantajana ja vielä päässyt lehtiin kuvaan ja muuta tämmöistä. Minkälaiset ajatukset sulla on siitä 10 vuoden takaisesta tilanteesta? Are you listening? Damn. No kaksi, kiitos Esko, että pyysit mua vieraaksi juttelemaan tästä asiasta. Ja tämä on tosiaan, tulee nyt niin kuin ensi viikolla 10 vuotta. Ja tässä vaan miettii ekaksi sitä, että niin se aika on rientänyt. Ja kysyit, että mitkä fiilikset näin 10 vuoden jälkeen on, niin siis onhan se vieläkin, siis aina kun tulee olympialaiset, niin tulee semmoinen flashbackit, varsinkin kun tulee talviolympialaiset, tulee semmoiset flashbackit siihen 10 vuoteen, että se oli kuitenkin merkittävä asia, oli historian ensimmäinen nuorten talviolympialaiset, ja tosiaan alle 18-vuotiaiden, ja se oli iso juttu, koska sitä ei oltu ennen järjestetty. Ja se, että pääsi sinne kantamaan olympiasoihtua, se meni siis niin kuin soihtuviestinä, eli jokainen kantoi sitä hetki aikaa ja sitten annettiin toiselle, niin se oli kyllä semmoinen asia, mitä ei tule ikinä unohtaa. Ja en tiedä, välttämättä käsittääkö sitä vielä tänä päivänäkään, että kuin merkittävä juttu ja iso juttu se oli, mutta aivan mahtavaa, vieläkin muistelen lämmöllä. Okei, joo. Sut valittiin, jos mä oikein näistä lehtiartikkeleista on katsonut, niin tuomaristo valitsi sinut ja Johanna Matintalon niin kuin tälle, niin kuin tuomariston päätöksellä. Mikä tämä tausta joo oli? Minkä takia? Mä tiedänkin kyllä, mutta mä kysyn silti, vaikka mä tiedänkin, miksi sut valittiin. Niin siis sä oot edoksi tehnyt aika hyvin kotiläksys, koska tiesit, että Matintalokin on tuomariäänillä valittu, että propsit siitä sulle kyllä, Esko. Mutta siis se syy, niin eli se säännöthän oli se, että jos sulla on taito tai joku muu juttu, että lähetät heille videoleikkeen siitä 30 sekuntia ja sitten sä saat mahdollisuuden paikan niin kuin tuonne olympialaisiin kantaa soihtua, niin mä tein siis freestyle-jalkapallotemppuja tuohon aikaan ja laitoin niitä YouTubeen ja sitten mä ajattelin, että no hitsi, että tämä nyt on oikeastaan se ainut erikoisjuttu ehkä, minkä mä osaan ja hallitsen ja sitten mä lähetin tietyn Kestosen videon sinne Ilta-Sanomille ja sitten Aki Riilahti, ketä on entinen jalkapalloilija, ammattilaisjalkapalloilija, niin oli yksi niistä tuomareista ja häntä sitten niin kuin hän oli siitä sitten jotenkin otti hyvän vastaanoton, sanotaanko näin, ja se sitten riitti siihen paikkaan tuomariäänille, että pääsin sitten tuohon reissun mukaan. Ja okei, okay. All right. Minkälaiset, sä varmaan muistat aika hyvin, että millaiset tunnelmat oli A siitä, kun sä sait tietää tästä ja B siitä, kun sä pääsit sitten perille sinne. Eikö sä Innsbruckissa ollut nämä olympialaiset? Joo, kyllä. Mä muistan sen ihan ikuisesti, mitä mä sain sitä tietää. Mä istuin bussissa tulossa Saosta Berniöön ja mun sisko laittaa viestiä, että niin kuin linkin, että hei, ei hitsi, että sä pääsit sinne, tai jotain, tai niin kuin, että siinä oli jotain, että sä pääsit sinne, ja sitten siinä oli se Ilta-Sanomien juttu. Että mähän en tiennyt, jos mä oikein muistan, niin mä en tiennyt sitä ennen kuin se oli Ilta-Sanomissa. Okei. Okay. Että mä pääsin sinne. Siis voi olla, että mä väärässä, tai jotain, tai joku siinä oli, koska mä olin alaikäinen, niin silloin meidän mutsikin sai sitä niin kuin henkilökohtaisen tiedon. Mutta se, että mä en muista, että tiesinkö sitä ennen kuin se oli siellä Ilta-Sanomissa, mutta kuitenkin, ja sitten kun mä itteni näin siellä Ilta-Sanomissa, olin 17-vuotias, asun perheessä, jossa 6000 ihmistä noin, niin se oli semmoiselle pienellä maalaispojalla niin sanotusti, niin hämmentävä asia. Mutta sitten seuraava kysymys, että mitkä oli fiilit, kun saavuttiin Innsbruckiin, ekaksi Suomesta lennettiin Frankfurtiin eka, eli nähtiin vähän Saksaa sitä lentokentältä, ja sitten sitten Innsbruckiin, niin se oli hienosti järjestetty matka, ja jännitti kuin pikkupoika niin sanotusti, ja no, siinä oli niin monta muuta jännittävää asiaa samaan aikaan menossa. Vähän aikaa oltiin ihmeissä ja niin poispäin. Hyvin. Joo, ja nyt mä tuun tähän päivään tietyllä tavalla tästä muistelu 10 vuotta taaksepäin. Nyt mun tämmöisiin vanhoilla sanoilla sä voisit sanoa, tai mä sanon sua, että sä oot melkein sukua Julkkikselle. Nimittäin Johanna Matintalo oli siellä
niin kuin tuossa vähän mainittiinkin, niin hänhän on nyt Suomen huipulla ja hiihti parhaiten tässä juuri hiljattain tuolla Tour de Skille niin kolmanneksi, eli ensimmäisen palkintopallipaikkansa otti silloin, mutta muistatko sä mitenkään häntä? Hän oli varmaan hiihtäjä silloinkin. Joo, ja yleisurheilu mun mielestä oli kans. Mä muistan, me juteltiin siellä silloin jotain, ja tietysti tuolla netissä lukee niin ne tiedot, niin mun mielestä siinä oli nimenomaan hiihto ja yleisurheilu. Okei, joo, ja hänen isänsä näytti noiden lehtiartikkeleiden mukaan olevan siellä, oli myöskin siellä mukana sitten. Kyllä, hän pääsi sinne, ja mäkin otin itse asiassa mun äitini aikoina silloin mukaan, kun mä olin nuori poika, silloin otin mukaan, mutta hän ei tietystikään, hän oli katsojan roolissa, vaan, mutta se oli hienoa, miten kun Samsung sponsoroi sen matkan ja järjesti sen. Onnistui tuommoinen, että sain myös meidän mutsille tuon kokemuksen, ja erityisen hieno, se mä haluan tuoda esiin, oli olympialaisten avajaiset, kun ihan sama mikä olympialainen kesä, niin on aina avajaiset ja olympia tuli syystä, niin se oli Innsbruckin lentomäessä, ja se oli tosi hienoa, se oli aivan valtaisa. Ihan varmasti voin kuvitella sen. Te kuljetitte niitä soihtuja, sulla oli 1955 numero, millä sä kuljetit, sitten oli yksi välissä ja sitten Matintalo siellä sen jälkeen, mutta sulla on se soihtu vielä tallessa. Näytä siltä, että minkä näköinen härpätin se on paketissa sulle. Joo, ja tosiaan tarinahan on se, että lentokentällä tai hotelli aulassa, niin me saatiin vasta silloin, kun paluumatka tuli ja Samsung oli antanut nämä meille lahjaksi, koska Samsungin järjestämä reissu, ja tämä on niin kuin silleen, tässä on tämmöinen paketti, ja tässä on vielä kaikki kalvot päällä. En ole avannut 10 vuotta ollut kalvot päällä, en ole avannut, ja mulla on yksi asia, mä tiedän milloin mä tämän avaan. Ehkä silloin jos naimisiin eksyn, niin silloin laitetaan olympiasoihtu syttymään, mutta tämä on tällainen mini-pesäpallomailla kokoinen niin kuin juttu, ja siis niin kuin näkyy, kalvot päällä ja tuossa lukee 2000, tai no ei lue kuin heijasta niin kovin, mutta lukeepa kuitenkin niin tämmöinen. Aivan. Siis tämä on nyt sellainen niin sanotusti replika siitä, eli toisin sanoen, että tietenkään et kantanut semmoisia, missä oli tuli ollut ja ne oli mustaksi mennyt. Sen verran vielä palaan siihen Samsungiin, että se ei varmaan ollut kännykän valmistaja silloin, eikä te saanut mitään kännyköitä siellä sponssia. Saatiin kännykkä. Okay. Siihen aikainen uusin Samsung X-Cover Galaxyn iskun kestävä oli just tullut silloin markkinoilla 2012, ja me saatiin ennäs lahjaksi tuon lisäksi. Okei, no tämähän vielä. Mulla on se itse asiassa varmaan jossain pallella. Itse jos olisi tiennyt, että tämä tulee aiheeksi, mä olisin käynyt etsimässä, mutta se kyllä enää toimii välttämättä. Mutta siis joo, että Samsung antoi meille tosiaan sitten olympiasoidut ja sitten sen uudimman sinävuotisen kännykän saatiin. Okei, jos sä satut löytämään sen, niin mä mielelläni ottaisin kuvan sieltä tähän, mutta jos ei joo. Saada, niin ei sitten voi mitään. Nämä on nyt olympialaiset, Pekingin olympialaiset lähestyy tässä kovaa vauhtia, jos tuossa ei ole kuukauden päivät suunnilleen aikaa, niin minkälainen sun niin kuin suhde olympialaisten katsomiseen on? Onko se tämän perusteella niin kuin tullut suuremmaksi vai onko se aina ollut kova juttu? Ei sanota, että suuremmaksi on aina ollut suuri, mitä tulee urheilulle, varsinkin olympialaisiin, mutta ehkä sitten on tullut semmoinen henkisesti merkittävämpi, varsinkin talviolympialaisissa, koska se pääsi itse kokemaan, mitä se on, vaikka mä ollut urheilija, tai mitä, mutta mä olin periaatteessa, mä pidän itse, että mä olin edustamassa siellä Suomea, yksi ketä niistä oli edustamassa Suomea, niin kuin, ei urheilumerkeissä, mutta se, että pääsi kantaa sitä olympiasuihtua, niin se on semmoinen, että se tuo vieläkin nyt, kun alkaa olympialaiset tosiaan, niin kyllä mä katson aina sitä, niin kuin, odotan innolla, ja sitä rupeaa niin kuin muistelemaan menneitä siitä kohtaa, ja nyt varsinkin kun 10 vuotta tulee aikaa, ja tämä on talvi olympialaiset vuosi, niin tässä on semmoiset hyvät yhteydettömät, ja joo, ja mutta kyllähän sä oikeasti urheilija olit ja olet vieläkin, eli sä urheilit vähän erikoisessa lajissa, joka ei ole olympialaji, eli tämmöinen jalkapallotrikkaus. Niin, no siis joo, se oli silloin jalkapallofreestyle oli tosiaan se juttu, ja kyllä mä oon pitänyt itteni aina niin kuin silleen, että enemmän mä olen urheilija kuin en ole urheilija, en tee urheilua työkseni, mutta urheilen paljon ja nautin siitä, ja sitten se on kuitenkin urheilu on antanut mulle mahdollisuuden. Niin kuin esimerkiksi tähän olympialaisjuttuun, niin ei voi niin kuin kiittää, vaikka no tässä kohtaa pitää kiittää jalkapallon muotoista asiaa, koska ilman sitä niin en olisi päässyt tähän. Joo, ja itse asiassa meidänkin tapaaminen on niin kuin urheilun
urheilun kautta. Mm. Niin, kyllä, pitää, sekin pitää paikkaansa, taekwondon kautta kyllä. Joo, kiitoksia Petteri, että tulit vieraakseni kertomaan näistä sykähdittävistä hetkistä siellä Innsbruckissa soidunkannossa. Niin nyt mä kun sä oot vieraana tässä tämmöisessä lähellä olympialaisia, niin jos sä voisit sanoa muutaman sanan kanavan katsojille ja virikkeeksi olympialaisia varten. Kiitos Esko, että kutsuit mut tähän, tästä on aina mukava jutella. Ilomielin puhun tästä todella paljon, varsinkin ajankohtaisessa aiheessa. Ja hei, ehdottomasti katsokaa olympialaisia, katsokaa mitä suomalaiset pärjää. Urheilu on mun mielestä aina hyvä katsoa, kiinnosti tai ei, mutta ainakin suomalaisten otteita kannattaa seurata. Ja hyvää talvea kaikille ja pysykää terveen. Joo, sieltä varmasti jokunen mitalikin tulee, sillä tavalla nämä hiihdot menee ja toivotaan, että tämä sun soidunkantaja kaverisi, eli Matin talo saa myöskin sieltä mitalin, hyvässä vauhdissa ainakin on. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja Petterin kanavakin löytyy hyvin, hyvin näppärästi hakemalla. Kiitoksia kaikille ja palataan. Kiitos, moi. Moi. Are you listening? Damn.